Paloheinään kävelemään sauvojen kanssa. Suomalainen keksintö villitsee yhä eri puolilla maailmaa. Tänään Nordic Walk-tapahtumaan saapui väkeä myös hyvin kaukaa. Hyvää matkaa, nauttikaa! Ja näin joukko vetreitä pyhäpäivän viettäjiä ampaisee matkaan. Mukana viipottaa myös 85-kesäinen Maaren Jalkanen. Mikä on sauvakävelyssä paras tempo? Kuule, se mikä sinulle itselle kuuluu ja sopii. Ei ole kilpailua, vaikka sitä Euroopassa kilpaillaan. Mikä on tärkeintä muistaa sauvakävelyssä? Kyllä se ryhti on, koska silloin hengitys kulkee ja sähän saat henkeä. Mutta sit pitää myöskin pysähtyä ja katsoa lintuja. Ei mennä sienimetsään. Minkälaista lisäiloa sinä olet saanut elämään sauvakävelystä? Ei muuta kuin virkeyttä. Jos mä sohvan nurkassa on, niin en mä tässä kunnossa olisi. Näytät tuskin 70-vuotiaalta. Kiitos. Mutta kun sä et kato mua tarkemmin. Sauvakävelyn rakastajia löytyy ympäri maailmaa. Kauimmaista ovat tulleet aina Japanista asti tänne Paloheinään. Is this famous in Japan? Yes. How many people do this in Japan? Oh, million. Wow! Tällä hetkellä niitä on siis jo, mä sanoisin, että jo 15 miljoonan luokkaa näitä sauvakävelijöitä ympäri maailmaa. Voidaanko sanoa, että sauvakävely on suomalainen kansainvälinen menestys? Kyllä. Ja loppuun vielä pieni näyte siitä, kuinka sauvat taipuvat tanssiin. Toimittajamme Joonas, hän on myös voinut ottaa sauvat, mutta sellainen, jossa on niin kuin mikki siinä Totta. päässä. Siinä olisi voinut. Yhdistelmä. Kyllä, ensi kerralla Joonas sitten tollanen mukaan. Pölylaakso keksintö. Nyt tulee viikon sää ja sen jälkeen sport-uutiset. Meiltä Näkemiin. näkemiin.